Wilson, ja sieltä tulee Yhdysvaltain avaus. Maali, hieno syöttö Smithille, joka maalin edestä mohittaa ensimmäistä kertaa Sveitsin maalivahti Stepanin. Wilsonin toinen syöttöpiste tähän kamppailuun ja jälleen viedään Sveitsiä. Greg Smithille jo kolmas maali tähän turnaukseen, 3+3. Oikeastaan ensimmäinen maalintekopaikka koko kamppailussa, kun 11 minuuttia pelattu. Wilson ja Furrer ei pidä lainkaan omaa miestään. 1-0 USA:lle. Yhdysvaltalaiset pääsevät tuohon kiekkoon, mutta eivät saa sitä kuskattua mukanaan. Van Riemsdyk, Seger. Anklin maalinsa takana. Vähän ongelmissa tai syöttöpaikat puuttuivat. Saa kiekon pois hetkeksi Lötzerillä. Vetopaikka ja Lötzer tasoittaa välittömästi pelin 1-1. Conklin maalinsa takana, ei löydä paikkaa minne laittaisi kiekon, lopulta se päätyy sveitsiläisille ja näin on Ty Conklin ohitettu ensimmäistä kertaa tässä kamppailussa. Sveitsi on pelissä mukana. Kevin Lötzerin avausmaali, aikamoinen rymistelijä tämä Lötzer on. Tässä vielä Conklin saa sen lopulta omille, mutta yhdysvaltalaiset menettävät kiekon Sveitsille ja näin Lötzer käyttää tilanteen hyväkseen. Komisarekka vaikeuksissa liukkaiden sveitsiläisten kanssa. Ryttämän saa haadittua kiekon sinne jalkoihinsa. Nyys tulee auttamaan. Nyys kaivaa kiekon sveitsiläiselle. Hyvä paikka. Dias harauttaa. Ja oliko maali? Tämä varmasti tarkistetaan. Tämä tarkistetaan. Peli jatkuu. Peli pysäytetään. Loistavasti pelattiin Diasille paikka. Ja jos jollekin pakille sveitsiläistä tuo kiekko pitää pelata, niin se olisi ehdottomasti Rafael Dias, joka on loistava. Ja nyt Jyri Rönn tarkistamaan tätä maalia videolta. Nyt se nähdään. Dias vastaan Conklin. Ja vaikea sanoa. Nyt ehkä nähdään. Oliko siellä? Oliko kiekko kokonaan maaliviivan yli? Vielä yksi ruutu eteenpäin. On! Siellä on valkoista kiekon ja punaisen maaliviivan välissä. Tuo on maali. Ja näin Jyri Rönn näyttää, että maalihan se on. Rafael Dias kolmas maali. Ja näin Sveitsi siirtyy Yhdysvaltoja johtoon. 2-1. Ei osu kiekkoon. Vogler, Rytteman. Näin tulee Plyys. Plyys jakaa vielä. Sitten nyt kilahtaa tuoppa. Rytteman laukoo maalin. Rytteman viimeistelee tuon, mikä muilta jäi kesken. Sveitsi 3-1 johtoon. Ty Conklin ohitettu kolmatta kertaa. Ja Sveitsi on kyllä kaatumassa tässä turnauksessa. Saappaat jalassa. Pelit päättyvät siis tähän. Ivo Rytteman, kokenut varakapteeni. Sveitsin joukkueessa toimi kapteenina silloin, kun Seger oli poissa. Ensin Plyse, Bieberin laukaus tolppaan ja sieltä Rytteman. 3-1 Sveitsille. Kiekko sinne pelattaviksi, Sprunger suti ohi. Sitten vielä paikka, Dobby, hän laukoo. Mone ei osu ohjauksella, Ambyl. Gerberille kiekko, Gerber laukoo, mutta päin amerikkalaisia. Ja tässä tullaan vastaisku, 3-3 vastaan. Sinne pelataan taakse, Shannon vastaan Stepania. Mikä on tuomio? Puhelimeen mennään jälleen, Yhdysvaltalaiset kuitenkin tuulettavat maalin syntyneeksi. Shannon, mahdollinen maalin tekijä. Ja näyttää kyllä kiekko menevän maaliin ennen kuin se siirtyy pois paikaltaan. Vladimir Sindler näyttää, maali se on. Yhdysvallat kaventaa 2-3. Ryan Shannonin avausmaali.
avaus, ei tavoita Moseria enää, kiekko päätyy. Sitten ne pääsee tällään maalin. Sveitsin Kevin Lötscher, toinen maali. Maali takaa, kiekko kuin tarjottimelle. Ja Sveitsi siirtyy jälleen kahden maalin johtoon. Kevin Lötscher terävänä paikalla. Kampin maalinsa takana Trasler ahdistaa. Ja yhdysvaltalaiset menettävät jälleen kiekon. Jack Johnson. Aika Yhdysvalloilla hakea sieltä tasoitusta, joka nostaisi sen Norjan ohi. Stepan, kaksi maalia sen on siis tehtävä. Wheeler ajaa päätyyn. Nyt Fowler, hyvät harhautukset Lötscheriä. Ja takakulmalle loistava maali. Ja Van Riemsdyk avausottelussaan MM-kisoissa kaventaa 3-4, kun 1.43 pelaamatta ottelun kolmatta erää. Siinä tulee kavennus ja kohta haetaan tasoitusta. Vuoden 2007 koko varaustilaisuuden kakkosvaraus James Van Riemsdyk on saapunut tähän otteluun vahvistamaan Yhdysvaltoja. Ja tulos on yhtä kovaa kuin mitä pudotuspeleissä aiemmin tällä kaudella. Loistosyöttö. Ja Van Riemsdyk 3-4. Van Riemsdyk ei saa kiekkoa. Fowler 35 sekuntia. Van Riemsdyk yrittää Wheelerille. Siinä Stepan vielä sen sörkkiin, mutta Diaz on viheliäisesti välissä. Sitten maali kummalta Van Riemsdyk, mutta maalivahti Stepan hyvin hereillä, peitti sen vedon. Sitten Trasler, saako keskialueelle? Saa! Nyssillä tyhjä maali, antaa Gardnerille. Ja Gardner, se on se maali, mikä lopullisesti tämän ottelun ratkaisee. 5-3 Sveitsille ja maalin tekijänä pohjois-amerikkalaistaustainen Ryan Gardner. Turnauksen kolmas maali ja tämä syntyy tyhjiin. USA on lyöty tässä välisarjan viimeisessä kamppailussaan. Ja se saa kyllä joukkueen miettelijäksi. Tässä vielä loistopaikka Van Riemsdykilla. Hyvä torjunta Stepanilta ja jatkotilanteesta. Sveitsi tyhjiin 5-3.